meille pistänyt reagoitavaksi. Jos Monopoly olisi anime, no vilkastaa sanotaan, miltä mä näet. Meillä on siis Discordissa täällä tämmönen kanava kuin For Amateur React. Ja täältä meillä on myös Mol Kingistä biisi näköjään kattomat. Simokarun vuokra on nyt 750 euroa. Pitäkää hauskaa, kun te tiskaatte seuraavankin kuukauden, sillä minulla on pian kaikki tämän pelilaudan tontit. Isä on tänään varmasti koskaan. Tällä menolla hän voittaa taistelun. Taitaa olla vain yksi keino selviä tästä. Jos jotain oli sanime, jep. Keskellä kylmän pilkkopimeän tunnen mä roihun suuren herävän ja näen jo taivaan lyövän kipinää. Holy shit. Produktiovalue suurempi kuin jossakin hitoo keskiverto suomalaisessa sarjassa. Heti mun lemppari toi kalvijätki, joka näyttää keskisorme. Vielä joku päivä mullakin on sponsoreita chatti. Tilanne näyttää kieltämättä pahalta. Mutta ei minulle! Minulla on nimittäin halussani pelin kaksi vahvita tonttia. Mannerheimintiä ja erottajia. Tarvitsen kuitenkin vielä yhden talon, ennen kuin voin alkaa rakentamaan hotelleja. Tässä pelissä hotellit ovat tie voittoon! Hai! Minun tarvitsee vain selvitä seuraavasta vuorostani. Tilanne näyttää pahalta. Eetulla on vain yksi ruutu, mihin heittää, ja Eetun noppataso ei ole tarpeeksi korkea. Todennäköistä, että hän ei tästä selviä. Ei vittu, tämä. Näyttää aika pahalta. Mutta minulla on idea. Jos minä annan sinulle varmuuden vuoksi vähän rauhaa. Ei! Vastalause. Round one. Moi! Vaikka pelataankin samassa joukkueessa, niin minä en sinun apua tarvitse. Avun vastaanottuneen sama kuin myöntäisi heikkoutensa. Finish him. Tämä on aika parasta, mitä mäkin en nähnyt. Tiedätkö, että hallussasi on vain yksi talo Korkeavuoren kadulta? Kuka haluaisi liittoutua sinun kaltaisesi surkimuksen kanssa? K.O. En tarvitse kenenkään apua. Minä toimin yksin. Noppaluku, joka minun täytyy saada, on... 7! Onko sillä kaksi noppaa kuitenkin? Olet saanut toisen palkinnon kauneuskilpailussa. Peri 10 euroa. Tämän kortin avulla saat itsellesi 10 euroa. Kauneuskilpailukortti on tunnettu yhtenä kuudesta yhteismaakortista, jolla pelaaja saa periä pankista itselleen rahaa. Nyt minulla on jo 600 euroa kasassa. Minuahan ei aliarvioida. Se editointi on oikeasti ihan timanttista. Mä en tiedä, miten näitä tehdään. Miksi hän ei ymmärrä, että emme ikinä voita ilman yhteistyötä? Taitaa olla vain yksi ratkaisu selvitä tästä. Hei! Vieläkö te pelaatte sitä monopoliaa? No äiti pikkuisen pöläiset. Onko se kuukauden diskaaja ja selvillä? Makaronilaatikko on muuten pian valmista. Kulta! Oispa makaronilaatikko. Nani! Meillä on pelin kesken. No. Kahden minuutin päästä tiskaajan on oltava selvillä. Tää on hopin parasta, mitä oot ikinä nähnyt. Miten jos tehdään tästä hieman mielenkiintoisempaa? Minä olen
kyllästynyt pelaamaan tiskivuoroista joka kuukausi uudestaan, joten... Eiköhän sovita koko loppuvuoden tiskivuorot saman tein. Se sopisi minulle paremmin, sillä te looserit kuitenkin häviätte minulle. Aina. Mun veli on tuo jätkä. Olin väärässä! Haha! Me emme suostu! Katse. Otan haasteen vastaan. Ei! Jokin on pienessä. Toi on mun lempari. Miksi hän on niin itse varma? Se on kalju. Isän nuppataso on yli 90%. Nuppataso? Mikä se on? Hyvä kysymys. Noppatasoa käytetään kuvastamaan pelaajan kykyä päättää arpakuution tulos jo ennen heittoa. Mitä suurempi noppataso, sen paremmin pelaaja pystyy strategioimaan pelin edetessä. Kuulostaa kyllä ihan monopolitermeet. No niin, RNG tämä peli kuin vaikina voi olla. Boulevardille, kiitos. Viimeinen talo. Koko pelissä. Voiko olla? Isä on hamstannut loput talot itselleen. Pankissa ei ole enää yhtäkään taloa. Häntä on käytännössä mahdoton voittaa, sillä nyt en pysty rakentamaan mitään tonteilleni. Peli on menetetty. Paitsi, jos se joutuu myymään niitä. Voi ei! Eetun taistelutahto on tiessään! Minun on tehtävä jotain. Nyt on se hetki. Mä tunnen sen jo kasvavan voiman sisälläin. Kreikäisen. Noppaluku, joka minun täytyy saada, on 666. 666. Ah, nice. Ei, tätä on juustani. Monko tos? Päätin tehdä Monko tos? Halusit sinä sitä. Ei se ole Suomi-leffa eikä mikään sinä, jos vähän miesten välistä alastomuutta. Mistä sä oltikin? Okei, okay, kädestä. Sinä tarvitsit enää yhden voittoon. Jos naiset ikinä miettii, että minkälaista miesten saunailoissa on, niin se on tällaista. Se on just tämmöistä. Veljekset kooda. Vitu hieno, miten tää tehty? Miten tää on tehty? Pikkuveli kuoli. Rip. Sä oot hieno veli. Sakari villapaita peli. Lunasta pankista juuri Sakarilta vapautunut talo. Vaihe 2. Osta talojen tilalle hotelli. Vaihe 3. Odota, että isä astuu ansiin.
Minä olen tämän talon paras pelaaja. Voinko Harmin kakana täyttää? Jos isä heittää 5, Eetu voittaa. Kaikissa muissa tapauksissa Eetu häviää. Seuraava heitto ratkaisee taistelun. Kohtalosi on hohteessasi, vai taivaan kansi soittuis missä. Ei mene syteen, ei saveen, ei varaa virheeseen. Rohkeutes, anna kukoista, läpi lentää koko maan. Kuolettukin sulle kumartaa, tähden vaihtaa paikkojaan. Sinä et koskaan pysty voittamaan minua. Hän on aivan liian vahva. Minä en pysty tähän. Äiti, ässä ja pikkuveli. Minä tuotin pettymyksen. Ei! Et ole enää yksin. Sillä! Tällä kertaa me... teimmekin yhteistyötä! Vähän tota noin, no, kuvasta kyllä aika hyvin perhemonopolia. Jokuhan sinä kuolee. Tuona torstai-iltana opin paljon yhteistyöstä. Tärkeintä ei ole, että kuka voittaa tai kuka häviää. Tärkeintä on, että autamme toisiamme aina tiukan paikan tullen. Kun minä ja veljeni teemme yhteistyötä. Meitä ei pysäytä mikään! Kain se voi kantaa. Hengitämme viimein samaa ilmaa, ja se meidät ylös nostattaa. Aivan älyttömän siisti. Aivan älyttömän hieno. Mitä niin kuin täydet pistää? Miten joku kehtaa antaa dislikeja tämmöisenä? Tämä oli ihan täydellinen. Huhhuh. Miten täällä on näin vähän katsomiskertoja? Kaikki käykää katsoa tää. Holy shit, tää oli parasta, mitä mä oon nähnyt vähän aika. Nyt kyllä laitetaan tälle jaa tämä Twitterissä. Kaikki minun monet seuraajani katsovat tätä. Laitan tähän alkuvuoden huikein minileffa. Aivan älyt. Kutti.